Sä katsot Viini-TV:tä, Suomen janoisinta viinimediaa, ja tällä hetkellä me ollaan Siljalainen korruptiomatka osa ykkösellä, ja tällä hetkellä ollaan promenaarilla winebarin eessä. Meillä on Eero Siljalainen winebarista. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Voisiko kertoa lyhyesti tästä teidän winebarista ja teidän viinilistasta? Eli no okei, meidän viinibaari, niin tehän tarkoitettu samalla viimisot. Eli tässä löytyy kaikki sortit, mitä meillä on myymälässä. Joo. Niin siitä löytyy aina pieni määrä, löytyy laseittain lista, lasilista, ja sitten aina sitä mukaan voidaan avata sitten illan mitä, että jos on niin, joku niin. Haluaa, joku mielessä joku juttu, niin se on aina helpompi tehdä näitä ostopäätöksiäkin, sit, kun pystyy tekemään. Miten sitten, kun ihmiset tulee tänne, niin minkälaista viinivalikoimaa ne voi odottaa nyt, jos ne on tottunut esimerkiksi Alkon valikoimaan, niin mennäänkö samoilla viineillä vaan, löytyykö jotain erilaista? Ei, no me ei Alkon eikä systeempuulaakitin kanssa, ei me ei ole mitään järkeä kilpailla. Me koitetaan, että meillä on vähän jo oma viinisortimentti. Me katsotaan, just semmoinen yritetään rakentaa aina, että sieltä löytyy niinku täydentäviä viinejä niihin kahteen eri firmaan. Ja meillä on muutama semmoinen mukava agentti, minkä kautta me saadaan, ja me testataan aina se itse ensin, ja sitten otetaan niistä allokaatioa sitten. Onko teillä jotain tiettyä viinimaata, mihin te olette ehkä enemmän painottunut, vaan kuin vähän pikkasen kaikkea? No ei meillä ei oikeastaan maita, mitä sanoin. Sanoit, tällä hetkellä meillä on varmaan eurooppalaisia viiniä, ei ole eniten. Joo. Vähemmän tax-free-sortimentissa on vähän enemmän sit on uutta maailmaa ja noin, mutta sitten sanotaan, meillä on suuri osa Eurooppaa. Mitä sitten toi hintapuoli, jos vertaa nyt esimerkiksi Alkon hintoihin, niin missälaisissa hinnoissa liikutaan? No kyllä, me voidaan melkein laskea se 20% pois aina siitä Alkon hinnoista. Se on aika hyvin. Niin, sä valitsit meille viinin tässä, haluatko kertoa tästä viinistä jotain? No tää on tämmönen Anima Negra, nyt tää on heidän kakkosviini. Eli Anima Negra toimii ihan tuolla viinitilan keskellä Majorkaa. Okay. Ja siellähän on tehty viinejä jo ennen kuin mantereella ruvettiin viljelemään. Niin, monet varmaan mieltää, että Mallorcaa, että tehdäänkö sielläkin viinejä. Mutta... Eli tämäkin on yhden meidän yhteistyöpartnerin kautta ollaan saatu, että hän on ostanut meidän agentti ostanut melkein koko allokaatio. Sitä ei löydy esimerkiksi Majorkalta, ei välttämättä löydy tätä viiniä. Eli he tekevät tämä kakkosviini, sitten niillä on Anima Negra. On heidän ykkösviini ja parhaina vuosina tekemään semmoinen kuin Son Negra. Okay. Ja sitten siellä on semmoinen vanha espanjalainen rypäle, kuin Calé on se rypäle. Se on semmoinen miellyttävä. Tämä nyt on tämmöinen keskitäyteläinen, jossa otat tästä tuoksun, niin miellyttävät tuoksut löytyy tässä. Ja... Joo, tässä on jotain tämmöistä... Niin. Savusta ja niin, pientä nahkaa ja semmoista setripuuta, joka melkein voisi heittää Riohan suunnallekin melkeinpä. Joo, kyllä, joo. Mikä on tuota mieltä? Täällä on yksi kaverikin, mikä tietää tosi paljon viineistä. Yksi somalieri, mikä on voittanut, Euroopan mestaruuden hän voitti, ja sitten tätä just maistateltiin. Ja silloin hän ei osannut paikkaa sanoa, mikä se on. Sieltä löytyy niitä elementtejä, mitä löytyy hyvässä viineessä, mutta sitten välttämättä, jos et se tiedä. Niin missä hintaluokasta tämä liikkuu sitten? Tämä on 1990. Okay. Tämä on tosi hyvä. Sitten on todella miellyttävä suutuntuma. Eli tämä on minkä vuosikerta? Tämä on 2007. Joo. Siis tosi pyöreä, että tässä ei ole mitään tosi kovia tanneja. Ei tässä ole mitään semmoisia, ei rapustaa. Se, jos se ottaa sen Son Negra, niin se on semmoinen piukka, ja mikä kestää. Joka vaatii sen, ehkä niin, enemmän säilytystä, joo, ja sitten vähän tuhdimpaa kaveria siihen ruoan kanssa. No, tämä menee jonkun... Monelle sanotaan, että menee vaikka Karitsalle, tämä on erinomainen viini. Joo. Voisi melkein näin kesän alla sanoa, ehkä grilliruokienkin kanssa. Joo, menee. Joo. Joku vaalea. Onko sinulla jotain sanomaa viineistä, elämästä, mistä vaan, mitä sä haluaisit lähettää tuonne meidän? Mä tiedän sitten viinit vaan monesti on turha ryppyosto, ei se ole mikään, viinit on sellainen iloinen asia, ja jokaisella on se oma suu ja oma kukkaro, ja niiden mukaan kun pelaa, niin se on löytää sen oman, ja sitten aina sitten ihminen oppii, sitten ikä tulee, ja mieltymykset muuttuu, ja jonkun ruuvan kanssa. Että kannattaa kysyä sitten, että jos on aloittelee ne ihmiset, mitkä on sitten Alkossa tai laivalla tai systeemissä tai missä vaan, niin vähän vinkkiä sitten niiden viinien ostamisen suhteen. Joo. Jos otat jotain ruokaa, niin sitten keksii siihen joku sopiva viini, niin siitä tulee paljon parempi aivan. Yhdessä.
Jes, mutta kiitos Eero oikein paljon haastattelusta. Kiitos teille ja oikein hyvää matkaa teille. Kiitos. Ja me jatketaan tässä varmaan juomista laiva keinuun niin kuin viinitevän tapaan kuuluu. Yritetään tästä vähän vastapainoa hankkia. Mut kiitos. Ei mitään, kiitos.